Akseli Lankinen, Bakun kisa tavattu ja samalla ura miesten maajoukkueen paidassa ja ihan täys iltapuhde, 5 erää, 0-2 tappioasemasta 3-2 voittoon. Mitkäs päällimmäiset fiilikset nuorella miehellä? No kyllähän se on hieno aina voittaa ja varsinkin kotiyleisö, kun oli aika hyvin mukana, niin hieno oli nousta 2-0 takaa. Ja varsinkin kun itse pääsi pelaamaan sitten, niin olihan se hieno. Hallissa oli hyvä tunnelma ja näistä peleistä pitää nauttia. Sulle tuli komento tuossa toisessa erässä ja tavallaan siitä tuo homma lähti vähitellen liikkeelle. Pien semmoinen alho siihen tuli sen hyvän alun jälkeen, mutta sitten homma kääntyi. Mitkä ne jutut oli sun mielestä, jotka käänsivät tämän homman sitten meille? No, vaikea sanoa. Saatiin oma peli paremmin kulkemaan vaan ja tosi hyvin kaverit auttoi mut peli mukaan ja päästiin sitten hyökkäyspeli. Hyökkäyspeli parani ja aika paljon PP saatiin ainakin jäämään ja se oli varmaan yksi käännekohta, että hyökkäysvirheet saatiin pois. No sitten käsi sydämellä. Peippasko pojat sen takia, että passit oli huonoja, vaan sen takia, että ne on niin ovelia? No varmaan oli passeissakin väliin vähän vikaa, mutta ennen sitä mulle sano. Hyvä näin. Kyläots oli siinä etenkin siinä ratkaisuvaiheessa, kun tuota peliä käännettiin, niin tosi kova luu. Oli kyllä todella kuuma mies koko peli ja oli kiva heittää passia, kun tiesit, että sieltä kuolee. No sulla on sitten kokemusta junnupeleistä, miesten peleistä ei vielä niinkään. Nyt on miesten maajoukkuetili avattu. Millaista tuolla kentällä oli? Mitä se fiilis tuolla kentällä? Jännittikö? Oliko se jotenkin erilainen kuin esimerkiksi Kuortaneen peleissä tai junnumaajoukkueen peleissä? No olihan se tietyllä tavalla aika erilainen, mutta silti niin samanlainen. Et oli, totta kai se on aina mukava pelata ja ei siellä oikein jännittää. Et nauttii vaan pelaamisesta ja antaa tunteen viedä. Sitten Ranska vastassa pelasta yhden harjoituspelin heitä vastaan jo tossa, eli tästä nyt ne hyvät asiat sitten mukaan, eikö niin? Kyllä, lähdetään seuraavaksi Ranskaa ja ylihuomenna sitten sinne. 10 ensikertalaista maajoukkueessa ja lentopallomaajoukkueessa on tapana sitten, että toi tukka lähtee. Tapahtuuko se tänään vai vasta turnauksen jälkeen? Mä luulen, että se on tänä iltana, että sitten Ranskaa vasta nähdään vähän kaljumpi joukkue. Eli otetaan vielä tästä lähikuvaa, saadaan vielä sanoa hyvästit noille sun komeille kutreille. Kiitos.